No niin, tänään vihdoin ja viimein katsotaan vähän tarkemmin tätä Hill People Gearin Runners Kit Bagia, mikä mulla nyt on ollut varmaan reilun vuoden käytössä. Melkein jokaisella reissulla, mitä on käynyt. Ja tähän on hyvä syy. Se johtuu siitä, että mä kannan täällä sisällä mun kuvaustarvikkeita, osaa niistä. Mutta Kitbagin alkuperäinen ideahan ei suinkaan kantaa mitään kuvaustarvikkeita, vaan koska Amerikka, se on pistoolikotelo. Katsotaan vähän lähempää, niin alhaalta löytyy lenkki ja tästä löytyy pörrövelcro. Eli tähän on tarkoitus laittaa tosiaan pistooliholsteri kiinni. Ja näitä kitbagejahan tulee useassa eri koossa. Tää mun Runners Kit Bag on näistä kaikkeista lättänin ja matalin ja pienin profiili ylipäätään. Ja se oli juurikin se syy, miksi tämän mallin valitsin, mutta siitä hetken päästä lisää. Mutta Suomessa ei semmosia villipetoja on metsässä, mistä itse murehtisin niin paljon, että pistoolia täällä kantaisin mukana. Mutta muuhun yleiskäyttöhän tää on tosi kätevä. Eli nyt, kuten näkyy, niin mulla ei hirveästi ole täällä tavaraa sisällä, niin tää on erittäin lättänä. Ja tää on tän Runners Kit Bagin ehdottomasti paras puoli. Eli se niin sanottu normaali Hill People Gearin Kit Bag, niin se on käytännössä tupla tästä. Ja sitten löytyy vielä paksumpia versioita. Eli täällä voi sitten isommissa kitbageissa kantaa oikeasti jonkun verran jo semmoista tavaraa. Mitä se nyt haluaa kantaa? Vaikka GPS:ää, snacksia, kompassia, karttoja ynnä muuta semmoista, mitä siinä, kun sulla on se rinkka selässä, niin haluatte, että sulla on nopea pääsy sitten erinäköisiin tavaroihin, mitkä on tässä rinnalla. Ja toki jos ostaa niitä isompia malleja, niin sehän sitten myöskin vähän tasapainottaa sitä kävelyä, kun eessäkin on joku paino, joka kaikki on siellä selässä. Ja selästä puheen ollen, nopea 360. Eli siellä on vaan tommonen iso verkko, mikä on ihan kiva, että se ei hiosta millään tavalla. Kaikki klipsit, mitä täällä on, taitaa olla ITV:n klipsejä, hyvin laadukkaita. Sen lisäksi, koska tämä on juoksijamalli, niin tässä tuli mukana 2 tai 4 Grimlockia sekä semmonen kuminauhaviritys, jolla saadaan, tuolta löytyi vielä tommonen pienempi lenkki. Niin näihin kun niitä kiinnittää, niin saadaan vedettyä täältä vielä semmonen ylimääräinen kumppari selän alta, mikä sitten estää sen, että se pistooli ei hölsky siinä, kun lähtee juoksemaan. Itse olen ottanut pois ja laittanut niitä Grimlockeja muun muassa siihen mun korjauskittiin, missä on erinäköisiä korjausvälineitä, niin Grimlockit toimii siinä varsin hyvin. Tää on tilattu Jenkeistä, itse Hill People Gearilta. Näitä on ollut eri malleja vähän vaihtelevasti suomalaisissa kaupoissa myynnissä. En tiedä miksi ei ole pysyvämmin valikoimissa. Ja tätä Runners Kit Bagia en ole itse asiassa nähnyt varmaan ollenkaan Suomessa, niin tulisi tilattua suoraan Jenkeistä asti tämä näin. Ja nyt voitaisiin katsoa vielä vähän tarkemmin noita sisälaukkuja ja miten minä käytän tätä näin. Niin käännellään vimpaimet ympäri ja mä laitan laukun maahan. Avataan vielä toi päälokero. Vielä kerran, eli kuten näkyy, niin ihan jenkkituotantoa tää on. 500D, jonkunnäköistä nailonia. Mitään kulumaa tai muuta en oo saanut, mulla on tää heidän oma niinku logo tästä revennyt, koska tuo tarttuu velcroon kiinni siihen koukkupuoleen, niin se on mulla vähän repes sitten tuo, mutta muuten on ihan kuin uusi. Sitten täältä etupuolelta löytyy eli 2 kappaleen pienempiä taskuja sekä sitten tää itse iso yleistasku. Jos avataan tuota helmaa vähän, niin mulla on kompassi tässä toisessa ja siitä löytyy myöskin tommonen lenkki, mihin sen saa sitten kiinni. Oli sitten kompassi tai mitään muuta, niin se ei ainakaan voi siitä mihkä hävitä. Hyvän kokoiset taskut. Ja tässä toisessa kannan tosiaan näitä muistiinpanovälineitä aina. Ja sen takaa löytyy myöskin pieni lenkki, jos siihen haluaa jotain kiinnittää. Tää on ollut mulla aika kätevä, koska tässä on mulla on ollut tapana jo ennen kuin oli tää laukku käytössä, niin kantaa kompassia rintataskussa. Mutta nyt kun
hommasin tän, niin nyt mulla on sekä kompassi että muistiinpanovälineet mukavasti tässä rinnalla saman tien käytettävissä. Ja sen lisäksi täällä taaemassa tavallaan siinä päätaskussa, niin sinne saan sitten vähän noita, mulla on siellä gimbalia, semmonen pienempi kamerajalka, semmonen teleskooppitripodi. Niin ne oli oikeastaan yksi syy siihen, että mitä varten mä hommasin, kun olin sen gimbalin ostanut, niin piti saada se jollain tavalla kannettua mukana järkevästi. Ja se mahtuu just tonne sen pienemmän jalan kanssa. Eli se on tosi kätevä ja tää tarkoittaa sitä, että sit jos mä haluan jotain kuvata, niin mulla on ne välineet suoraan tuossa käytettävissä. Mun ei tarvii mistään rinkasta alkaa kaivamaan mitään. Niin tavallaan silloin mä teen itselleni siitä kuvaamisesta helpompaa, jolloin saan kuvattua enemmän, eikä se ole semmonen asia, mitä mä harmittelisin, kun lähtisin käymään ulkona reissun päällä, että voi vitsi, että nyt joutuu tästä kuvaamaankin, niin siinä on aina hirveä häslinki. Onhan siinä vähän ylimääräistä työtä, mutta tää helpottaa mua ihan älyttömästi. Demo taas tähän vielä se, että miten tää heittää päälle. Eli säädöt, kun on saanut kerran kohilleen täällä, niin löytyy tosiaan tommoset pienet kuminauhalenksut, mitkä pitää sitten tuon ylimääräisen hihnan siistinä. Ja hihnoissa on kyllä sen verran säätövaraa, että menee ihan kelle vaan päälle. Sitten vaan klipsi kiinni ja se on siinä. Jos en maininnut, niin hintaa taisi olla semmonen $85, jos en väärin muista. Pistän tarkat speksit siihen ruutuun vielä. Ja toki jos Jenkeistä tilaa, niin sitten on aina joutuu maksamaan näitä ylimääräisiä maksuja, että sen saa tuolta Suomen tullista sitten kotia asti. Ja samoin jos on suomalaisissa kaupoissa myynneissä, niin ei toivokaan, että hinta olisi tasan €85, vaikka se on $85 siellä rapakon takana. Hyvä ottaa huomioon. Mutta toisaalta tää on tehty Jenkeissä, ei ole mikään Kiinatuote. Näkee kaikista klipseistä, tikkauksista ja muusta, että on mietitty tarkkaan mitä tehdään. Ja jos sen ihan väärässä on, niin tää Kitbag-systeemi on nimenomaan se, mistä Hill People Gear omaan taipaleensa aloitti. Mutta kannattaa vertailla jonkun verran, että niitä on eri kokoisia vähän sen oman tarpeen mukaan. Ja löytyy muitakin kuin vihreitä. Esimerkiksi tää Runners Kitbagia, jos haluaa semmosen vähemmän, mitä se nyt sanois, vähemmän armeijahenkisen tämmösen vihreän, niin löytyy myöskin semmosena harmaana ripstoppina. Ja sitten näitä löytyy tietysti, taisi löytyä tämmösenä hiekanvärisenä Ranger Green, taisi olla tämä näin, ja sitten varmaan multicamina myöskin. Mutta se ei ole sen ihmeellisempi paketti. Tätä aion käyttää jatkossakin niin pitkään kuin näillä nykyisillä välineillä näitä hommia kuvailee. Itse on ollut ihan tyytyväinen. Eli Hill People Gear Runners Kitbag. Peukku pystyy meikäläiseltä.